Salminen. Kailialan kautta Esteriselle uudestaan Kailiala. Sitten lähtee Juuso Forsmanin tälli ja se tälli tarkoittaa sitä, että pallo on verkossa. Kauden 4. ylivoimamaali Juuso Forsmanille, 10. kaiken kaikkiaan. Ja tämä raitin pyssy on kyllä tullut myös melko ryminällä liigakartalle. Tuonut ylivoimaan yhden lisäyksen ja varsin tehokkaan sellaisen. Sturgots pitää palloa, Westerinen oikealla, Hirvisuo lähtee kulmaukseen ja sinne pallo myös pelataan. Veikkola seuraa Hirvisuota tai Hirvisuo maalin eteen ja Mikko Kailiala laittaa etukulmasta pallon sisään. Ei ole paljon tilaa, mutta on riittävästi Kailialan kaltaiselle maalintekijälle. Tasan 15 kellossa. TPS kaventaa 2-3. Mikko Kailiala maalintekijänä. Hieman jää Kaltiaiselta etukulma auki ja siitä olkapään yli nähdäkseni. Nyt pelaa Oilers pidempää hyökkäystä. Justus Kainulainen Suomelalle. Suomela. Veikkola, Rasmus Kainulainen, Markkola, upea maali, todella hieno maali ja Justus Kainulainen päättää tämän pitkän pallorallin 7-3 maaliin. Siinä on kyllä kuukauden maali, no en tiedä, nyt saatan liioitella, mutta on kyllä todella kaunista joukkuepeliä. Justus Kainulainen pääsee viimeistelemään 7-3, pitkä palloralli ja sen jälkeen tänne maaliin johtavat syötöt. Pallo käy jokaisella pelaajalla ja takatolpalla on Justus Kainulainen.